Ihan lyhyesti kerrottuna, niin mähän on taustaltani rumpali. Mä oon Suomessa ollut 20 vuotta ammattimuusikkoina, kiertänyt Suomea, soittanut monien taiteilijoiden kanssa ja suurin menestys tuli sitten 80-luvun alusta solistiyhtye Suomen kanssa. Se oli se suurin menestys. Mä lopetin soittamisen Suomessa 1993 lukuun ottamatta muutamia keikkoja, sitten sen jälkeen tietysti tein myös. Entä tällä hetkellä? Tällä hetkellä en soita rumpuja, mutta mä oon ruvennut laulamaan. Mä oon pari vuotta nyt harjoitellut kotona. Mulla on hyvät karaoke-laitteet ja tehnyt muutamia keikkoja taustojen kanssa. Ja se on se, mitä mä rakastan. Mä teen sitä joka päivä. Siis laulan kotona joka päivä ja oon käynyt yhdellä pikkustudiolla tekemässä äänityksiä ja niitä sitten YouTubessakin jonkun verran on jo ja tulee lisää vielä parempia, koska opin koko ajan lisää. Ja mitä tulevaisuudessa? Tulevaisuudessa enemmän ja enemmän laulua, treenaamista ja jossain vaiheessa ihan oikea CD-levy tulee tehtäväksi ihan varmasti.